Minkä takia tuolla lätkämailla? No mä pelasin vuonna 96, niin pakkina tuossa. Niin, pakilla on kovis jätkis. Tässä on vedetään kerro Teemu Selänteen Ingeri. Sehän pelasi siis se oli mokkena silloin. Tai veskana, niin kuin Starissa sanotaan. No. Ei molemmat niin kuin luomena. Ja onko sessio, laulusessio, part 4. Ollaan täällä. Mut kyllä mä olin aika ylpeä, kun mä olin silloin kuitenkin 27. Niin Teemu sanoi, että niin meillä oli vähän ongelmia Teemu kanssa, kun mä olin parempi pelaa kuin se. Me ollaan nyt tällä hetkellä tämmöisessä aika oudossa miljöössä. Paikassa, missä hevosen paska haisee ja saatana salamat lyö ja täällä on meininkiä. Vähän pitää lesoilla kuitenkin. Mä en tykätä lesoilla. Mennään katsomaan vähän tuonne studioon. Täällähän onkin joku jättänyt mulle justiin sopivasti limun. Saadaanpa ottaa huikan. Kippis. Mennään katsomaan tuonne studioon, miltä se näyttää. Metsä on vitun kova karaakas. No joo. Täällä on meidän studio. Siellä on meidän kesäkeittiö. Pitäisikö meidän mennä tänään bissälle johon? Joo, vois mennä. Tarkkaamo. Ja täällä on laulukoppi, missä se BLIGHTED! Mitä vittu? Häh? En mä tiedä. En mäkään. Keep my motherfucking beat in the field. I keep my motherfucking beat in the field. It's just like a putsika utsika ump. Mitä Ari sanoo siellä? Anna mä kuuntele kerran sen. Joo. Kuuntele se koko paska. Eikö se ole se Torvisoolokin vielä soittamassa? Ei Torvi joo. Mä no. Heitin äsken vähän, mutta ei tuu vittua. Ui saa. When I'm out, that's a fuck! Mä kuuntele mitä Arska on se. Kuuntele. Sehän sanoo siinä niinku once more. Come watch on it! Voisin väittää, että niin kuin Suomen parhaimpia levyjä tulee olemaan. Radio Tomorrow's Rise! Ah! Radio Tomorrow's Rise! Tääkin diisaidotan. Doodles! Vittu! Terveisiä Sauli Niinistölle ja sitten voisin lähettää tuolle Max Cavaleralle mun veljelle ja Ei pysy nuotissa. Ei niin. Vähän itse semmonen fiilis, että se on vähän liian Sturm und Drangia, mutta
Jätkää paska. Sanohan se sieppa, kun sieltä valaamis. No miehän on vittu valaamis.